Meillä on tullut paljon kyselyitä, että mitä näissä lahjoissa on sisällä. No katsotaan. Benjaminin paketti lähtee Ulvilaan, mutta me joudutaan nyt avaa tää. Kaikki Benjaminit tykkää banaanikarkeista. Täältä löytyy banaanikotelo ja banaani body lotion. Sitten totta kai Besties-karkkeja ja bath bomb. Jasminin paketti menee Vantaalle. Jasminia pitää välillä hemmotella, joten täältä löytyy tämmöiset ihanat joulusukat. Sitten täältä löytyy joulusuihkugeeliä. Sitten totta kai 2 kasvomaskia ja joulusuklaata. Kuka ei tykkäisi joulusuklaasta. Sitten Eetu, tää lähtee Nurmijärvelle. Eetut saattaa olla vähän erikoisia ja selkeästi on myös tää lahjakin. Ekana täällä on Eetulle Grinch shampoota. Ei kun tää on shower gel. Kurkku. Mikä tää on? Oi! Suklaata. Minihamppareita, koska kaikki Eetut tykkää hamppareista. Eli tässä oli Eetun paketti ja nyt viedään nää postiin.